No terve! Ollaan kotiuduttu Helsingistä Maurin kanssa. Tai itse asiassa tultiin jo eilen kotiin. Ja pikkusen hunajajuttuja ollut tänä aamuna. Tuossa vielä löytyi yksi erää viimevuotista hunajaa, niin valmistelin vähän purkitusta varten niitä. Nyt oli ajatus, että lähden potaatin multoomaan, mutta valmettia pitäisi huoltaa vähän ennen sitä. Terve. Terve. Valmetissa on semmoinen pikkunen ongelma, huomasin, jotta vuotaa tuosta nostovarsia siitä, kun penkin alle mennä, niin hydraaliöljyä. Sitten meillä onneksi löytyi, vielä oli tallessa nämä vanhat varaosaluettelot ja muut. Siinä on näkyy setorinkin, mutta valmetti on siinä. Täältähän löytyi ihan selkeät kuvat, niin tuollahan on yksi tommonen O-rengas ja sieltä löytyi sitten 49,5 kertaa 3 ja soittelin tuonne konedieseliin ja sanovat, jotta kyllä heillä niitä on, niin pitää lähteä kitteeltä hakemaan. Äiti on täällä pullan paistossa, kohta suohaan pullaakin. Mitäs teet? Mietin tämmöisiä vaniljaviinereitä, tämmöisiä ihan peruspullataikina ja vähän tässä vieraita varten varustellaan tämmöistä. Minä olen saanut vanipostia ja minä olen saanut tämmöisen ihanan poutapilviesiliinan. Tämä on ollut jo käytössä aika paljon, jotta tämä on niin kuin mennyt jo vähän liikkaantunutkin varmaan, mutta voidaan sitten pestä. Joo, tuo on kyllä tyylikäs, eli vanipostia. Vanipostia. Ja sitten minulla on tämmöiset nämä ihanat patakintaat, joita minä olen käyttänyt jo hirveästi. Nehän tuli aikaisemmin jo. Nämä on saanut aikaisemmin. Ja eikä olekin ihanat. Vaaleasininen ja vähän poutapilvisininen, niin mikä sen mukavampaa. Kyllä näillä pulla onnistuu, eikä palaa käit. On hyvä. Kiitos vanipostin lähettäjälle. Joo, me pyrähdettiin tosiaan Helsingissä pari päivää, oltiin Maurin kanssa ja ihan semmonen lomareissu tehtiin sinne. Ihan oltiin siinä Rautatien torin vieressä pari yötä ja siitä oli aika kätevä lähteä sitten vähän joka suuntaan. Lintsillä käytiin ja näitä kauppakeskuksiahan sitä ihmeteltiin, kun Maurille metsästettiin Jordania ja Primea ja kaiken maailman hienouksia. Ensimmäinen ilta oli vähän silleen, että sielläkin kun kaupungilla käveli, niin pää pyöri kuin pöllöllä ja vähän kiinnitti huomioon, että onko kukaan vähän epäilyttävän näköinen tyyppi ja sille vähän varautuneena oli, kun ei ole, tietysti kun täällä on tuota tilaa ympärillä, niin on tottunut, että saa olla aika rauhassa, mutta kyllä se sitten oikeastaan seuraavana päivänä oli jo, kyllä sitten siihen tottuu ja silleen rentoutuu, että ihmiset tulee ihan iholle ja siellä ei paljon turvavälejä pidetä, niin se on vähän erilainen meininki. Onko toi? No niin, nyt löytyi. Tämmöset siellä Valmetissa on. Ei siinä muita tiivisteitä ole. Jos se holkki on älyissään, niin noillakaan se pitäisi vuotokorjautua. Täytyy sanoa, että tuo Kitteen konedieseli niin on kyllä semmonen liike, josta saapi aina hyvää asiakaspalvelua. Tää on niinku yksi. Ja tietysti Kitteellä on paljon muitakin ja etenkin Kesälahdella on paljon liikkeitä, mistä saa hyvää asiakaspalvelua, mutta sitten on myös joitakin liikkeitä, jotka vaan niinku jaksaa ihmetyttää, että miten voi olla tai miten kannattaa näinkin pienellä paikkakunnalla pitää niin surkeata asiakaspalvelua. Siis tyyli on jo se, että katsotaan se niinku oikein pahaa, kun asiakas menee sinne sisälle. Ja jos se nyt olisi vaan meikäläistä kohtaan, mutta kun se on ihan yleisesti, kun muilta on kuullut samaa. Ja sitten kun tiedän, että monet on sanonut, että sen takia niin ennemmin ajavat ja käyvät ne tavarat vaikka Joensuusta hakemassa, kun lähtevät jotain hapannaamoja kattelemaan tonne, niin
kyllä se vähän ihmetyttää, mutta tietysti jokainen yrittäjä itse valitsee sen tyylinsä. Jahas, saavuimme kotiin. Lähdetään katsomaan, sopiiko ne renkaat tonne valmettiin. Vettä näköjään sattui ripsuttelua pikkuisen. No niin, nyt on vaihdettu vähän huonompaa remppakampetta päälle ja tässä olikin välissä vähän muuta ohjelmaa. Niin sehän on jo pitkällä iltapäivässä tääkin päivä, mutta jos tuo nyt ei ihan mikään mahdoton temppu ois, niin kokeillaan vaihtoa ne tiivisteet ja katsotaan kerkisikö vielä pottua multaamaan. Jees, eli homman nimi on se, että kun hydraaliöljyt laitettiin ja nyt ruvettiin vähän näitä käyttämään, niin sehän rupesi vuotamaan tieltä sitä molemmilta puolilta. Jotenka vaihdetaan sitten. Ei siinä nyt räjähyskuvista näyttänyt muuta kuin että ne O-renkaat, niin otetaan ensiksi nämä pois. Voisi olla ihan hyvä tussilla merkata vähän tuohon niissä samoille pooreille ja sitten takaa. Sieltähän tuo nyt näyttäisi niinku eka O-rengas löytyvä. Saiskohan tuo nyt tuosta millä ilivellä. Taittaapihan se sieltä tulla. Noin. Pikkuisen puhdistetaan. Noin. Uusi paikalleen. Noin. Vähän öljyä siihen ja mikkunen sais sinne sehän menee ihan kivasti. Sitten yritetään saada se O-ringi sieltä O-ringi lähti nyt sieltä. Vanha pois. Noin. Ainakin napakasti se sinne meni. Ja rasvaa. Liukuvoitteet sinne noin. Sitten chipitellään se sisälle. No. Nythän ne olisi siellä. Ei muuta kuin kasataan ja siitähän se sitten näkyy, vuottaako se. Aika simppeli homma, jos tuolla nyt korjautui. Niin vuoti nimittäin ihan jonkun verran.
Nyt ne on siinä. No. Näin. Ja toinen. Noin ja sokka. Noin. Noniin, nyt ollaan siinä tilanteessa, että enimmät öljyt siitä on putsattu. Ei valu tuonne pitkin maita ja mantuja. Nyt sitä päästään testaamaan, miten se valametti käynnistyy tällä kertaa. Tässähän on ollut vähän haasteita viime aikoina tässä käynnistymisessä. Mutta ennen tuota Helsingin reissua, niin se kuitenkin lähti semmosella ehkä 5-10 sekunnin starttauksella, niin katsotaan miten kävi tällä kertaa. Tässä varmaan kuitenkin varmuuden vuoksi minä vähän pumppailen. Kai tätä aikaisempina kesinä tarvinnut pumppailla, mutta... Antaa huilata, on se aika jännä. Olisiko se varmaan ne venttiilit ainakin siejätteen, mutta ei savua ilman tulta. Mutta nythän tuo niinku heti käy jo luppoamaan kuitenkin, että on se siitä, että ei tarvi saada ja jauhattaa, että se alkaisi luppaamaan. Tää nyt hetken aikaa olla. Kun tässä on tosiaan sitä pakkosyötöstä tullut aina kommenttiin, mutta kun se tilanne on se, että tuossa olisi niinku pakkosyötön napin paikka tuossa reijässä, mutta kun sitä nappia ei ole. Mie en tiedä milloin se on lähtenyt, ei ole minun aikana, niin se on vähän semmonen, että kun tässä nyt tuntuu niinku syöttöjä olevan, niin mie niinku tein omaan diagnoosi, että kun se nappi puuttuu, niin siinä nyt olisi vähän niinku pakkosyöttö pieleen ja sen takia siinä olisi syöttöä, mutta sitten joku tyrmäsi, että ei se pitäisi pysyä edes käynnissä, jos siinä olisi pakkosyöttö koko ajan päällä. Sitten toiset sanoo, no kyllä se on niin ja näin. Mistä näitä tietää? Kautta nyt, jos suotais käyntiin tää. Niin siitä supsutuksesta, kun porukka siinä videolla sanoo, niin kyllä nyt ne venttiilit vaatis varmasti sitä säätämistä ainakin, mutta ehkä niinku ihan niin katastrofaalinen se tilanne ei oo, mitä se siinä videolla kuulosti. Tästä varmaan se oli hyvä neuvo minun mielestä, anna kunnolla runtua ja kone kuumaksi ja näin, että kyllä se siitä herkistyy. Me on ihan sammaa mieltä. Pitää sillä nyt kuitenkin ajella ja me mennäisimme tuon potun multoon, no siinä nyt ei runtua tietysti annettu, mutta se mullataan nytten valametilla. Pitää käydä se potun multaus koneperään ja sitten sijateen vielä se. Se tietysti nyt tuo pottumaakin on vähän tommonen rupeloinen kyllä, kun sääntö ei ole hirveästi mullattu, kun ei ollut sitä koneetta, mutta se olisi ollut alusta asti, niin olisi ollut helpompi mullata, mutta kai sillä nyt jotain suohaa aikaan nytkin. Katsotaan.
semmonen. Tässähän meillä on, mikä oli tää esikasvatettu, niin täällä menee tihkukastelu, niin tätä nyt ei mullata. Kyllä vaan tuo saviheinä on noussut, kun ei oo ollut tätä multauskoneetta, niin tää on jäänyt vähän niinku siinä mielessä huonolle hoidolle, mutta hyvin siellä on pottu kasvanut. Mutta mullataan nyt. Kokeillaan miten se rupeaa pelittämään. Jaahas. Minustahan se toimii aika hyvin. No, kyllähän nyt silleen... Tää on aika sitkiä. Tää on niinku kovaa tää maa nyt, kun tätä on mullattu, kun tää on vähän tässä saanut painua ja näin. Mutta 2 kertaan kun ajoin, niin on jo parempi. Vaikka 3. kerran vielä hurraattas, niin siitähän se ei kun vaan paraannu. Eli jatketaan vaan harjoituksia. No niin, me saatoin just löytää, että yhden syyn miksi on huono käynnistyvyys. Eli tuostahan näyttää vuotavan tuon mutterin alta. Ja kato, saisiko sitä vähän kiristettyä, pitää ainakin vaihtaa sitten tuo kupariprikka tuonne, mutta tuo kyllä varmasti vaikuttaa käynnistyvyyteen. Josko tuossa auttanut. Jatketaan hommia.
mäkistartille tähän, niin uskaltaa sammuttakoon. Pian se on tästä ainakin pihaan vappala, jos ei vaikka kääntiin lähekkään. No niin, nythän sehän muuttuu vähän kuitenkin paremman näköiseksi mitä oli. Mä nyt oikein ajoin tuon viimeisen kierroksen, pistin vähän vauhtia, jotta se oikein lentää tuo multa tuonne pottupenkkien päälle. No 2 ekkaa penkkiä jää tosissaan multaamatta, mutta niistä nyt varmaan aika pitkälti nostetaankin sitä pottua tästä ja nää jää sitten myöhäisempään vaiheeseen nää loput. Ihan hyvä kone, hyvä että tuli hankittua. Tietysti silloin aikaisemmin, jos olisi jo tuo ollut, niin olisi saanut vaikka heti kylvön istutuksen jälkeen ajon. Jos on tullut hyvät penkit. Pottu on mullattu. Niin. Valmetinkin kanssa nyt. Tosiaan tää toinen ilmaisruuvihan, tämähän vuoti äsken löpöä, täällä on ihan märkänä. Nythän tää on jo vähän kuivahtanut, eli todennäköisesti se ei vuua enää ainakaan hirveästi. Hyvä olisi vaihtaa tonne uudet nuo kupariprikaat tai alumiiniset sinne. Eli voipi olla, että se vettää, tää on veti silloinkin sieltä sitä ilmaa, niin sen takia se tuolleen vähän niin kuin lupasi, mutta ei sitten kuitenkaan lähtenyt. Jotta katsotaan nyt vielä, kunhan seuraava starttaus tehdään tälle värkille, jospa se siitä olisi herkistynyt. Ollaan taas ainakin viisaampia ja onhan se nyt muutenkin herkistynyt. Nyt jo vähän ajeltiin ja pyöriteltiin tällä. Muuten pelitti ihan jees. Näyttäisi, jotta ei ainakaan vuua ihan losonaa enää nuo. Elikkä tuokin O-renkaan vaihtoprojekti oli ihan onnistunut. Ja pikkuhiljaa näitä huoltokohteita käydä läpi. Ei ruveta heti purkamaan moottoria ihan atomeiksi näin. Kuitenkin kone toimii. Ja tosiaan se supsutushommakin, niin kyllä se venttiilien säätäminen on varmasti ihan asiallinen juttu. Mutta tietenkin kun tuolla on tuommoinen aika hyvän kokoinen reikä, niin se niihin ääniin vaikuttaa. Ja videon välityksellä on varmaan vähän hankalampi aina diagnoosia tehdä, mitä sitten ihan paikan päällä. Mut semmoista. Kiitoksia tosiaan katselusta. Pistäkähän peukku, jos tykkäsitte. Kysymyksiä ja ajatuksia sinne kommentteihin ja me palataan seuraavalla videolla. Ei kun morjes.